Uutena pelastusjohtajana olen huomannut, että meidän hoitajilla on aivan liian vähän töitä. Ja näin kustannustehokkuuden aikana sitä ei voi tietenkään hyväksyä. Elvytykset, tulipalot, sydänkohtaukset ovat meille tärkeitä tehtäviä, mutta niitä ei vaan yksinkertaisesti ole riittävästi. Tuottavuuden näkökulmasta olemme kehitelleet uudenlaisia tehtäviä. Samalla olemme voineet laskea heidän palkkojaan, koska nyt meillä on mielekästä tekemistä koko työvuoron ajalla. Markus, tämä torkkupeitto on nyt valmis. Kiitos. Olemme äskettäin perustaneet uuden hybridiyksikön, jossa on erikoiskoulutettu henkilöstö. Tässä videossa näette lyhyen otoksen erikoisyksikön toiminnasta todellisessa tilanteessa. Ota vielä pois meidät tuosta hätäkeskuksen listolta, niin ei vahingossa katso muita hälytyksiä. Joo, on se aika nolo, jos tuota elvytys tulisi tässä nyt. On tää huippu, että saadaan entistä monipuolisemmin auttaa kansalaisia. Kun tulee tarve muuttaa akuutisti, niin meillähän on vilkut katolla ja päästään heti hommiin. Tulit tänään äkkiä, nyt on kiire. Pelastuslaitoksella on erikoiskalustoa, kuten esimerkiksi nostolava-auto, parvekemuuttoihin ja niin edelleen. Ai kauheeta. Monesti kiireelliset tehtävät siinä viivästyy, mutta tavoitteena on pitää ensihoitajien työmäärä suurena. Tässä ensihoitaja yläpöly ja pyyhkiikin. Kun tieto tästä uudesta toiminnasta levisi, työnhakijoita tuli ovista ja ikkunoista. Siinähän oli kyseessä meille hyvin tyypillinen jääkiekkokauden aikainen muuttotehtävä. Ilmoittajana oli tämä naispuolinen henkilö, jonka mies oli sisustanut tähän yhteisen kodin hyvin miesmäiseksi luukuksi. Siinä oli laiteltu kynttilöitä ja purkkeja vähän joka hyllylle ja nainen luonnollisesti oli huomannut, että ei tämmöisessä ympäristössä tätä jääkiekkopeliä voi mitenkään loppuun asti katsoa. Eli siinä jääkiekko-ottelun erätauolla tämä nainen oli sitten tehnyt ratkaisun. Soitti muuttokeskukseen ja muuttokeskuksesta tämä tehtävä sitten välittyi meille. Todettiin itsekin se tilanne, että siinä ei muita vaihtoehtoja enää ole. Mies oli käymässä just kaupassa hakemassa vähän lisää kynttilöitä ja... Anteeksi. Vaikka ollaan aika rutinoituneita tässä työssä, niin ei tätä kukaan muuttohoitaja pysty täysin tunteettomasti tekemään. Kyllä nämä tarinat aina koskettaa meitä.